ehkä kompa kysymys, kun on korona-ajat turvaväleillä, mutta varmasti omien läheisten kanssa mahdollisimman isolla porukalla. Parhaimmat friendit, jotka on tuolla Helsingissä ja itse asiassa täälläkin on. No läheiset ihmiset tietty. Siinä on oikeastaan kaksi versiota tai kaksi vaihtoehtoa. Toinen on niiden niin sanottujen rakkaiden kanssa ja toinen on sitten jätkäporukan kanssa. Nyt on vaan uskaltaako paljastaa. No siis ilman muuta sipsit ja dippi olisi kova. Ja emme tiedä. Kaikki snäkit kiinnostaa. Siinä pitää olla vähän safkaa, vähän juomia ja mielellään sillä lailla, että seuraava päivä on vapaa. Jätkäporukalla eväät on vähän erilaiset ja sitten noiden läheisten rakkaiden kanssa on saattaa olla pikkusen erilaiset. Mutta kyllä molempiin voisi yksi olut kuulua ainakin ja ehkä jätkäporukalla voisi vähän enemmänkin. No jätkille mä lupasin tuossa, että uran jälkeen joskus, että jätkät saa tulla noin mun luokse. Tuossa oli muutama jätkä, kenen kanssa yteltiin mustaa makkaraa, voisin tarjota vaikka niille sitten. Osa ei tykännyt, niin voisin syöttää sitten vaikka lukelle esimerkiksi mustaa makkaraa.